Tiukka taistelu takkiin tuli, kuten vanha hauska sanontatapa kertoo. Painako härkäviikko kuitenkin jaloissa? 4 kovaa ottelua viikon aikana ja varmaankin hieman saattoi rassata tuota mentaalipuolta, vai mitä mieltä olet tästä? Meillä on ollut tosiaan rankka viikko. Se ei ole mikään selitys tällaiselle häviölle, mutta kyllä me tiedettiin pelin alkaessa jo, että tässä tulee meille hankala ottelu. Ja meillä oli kyllä ihan hyvä fiilis siinä pelin alussa. Ja ei me sinänsä niin huonosti oikeastaan pelattu siihen nähden, että minkälainen kuitenkin olotila valtaosalla pelaajista oli. Mutta kyllä siinä aika paljon on vielä tekemistä. Että tänään ei tietysti ollut meidän normaali kokoonpano, joka osittain vaikutti siihen, mutta kyllä se väsymys näkyi ihan selvästi. No Hannu Hautamäki oli sairauden takia sivussa. Onko muut pelaajat suunnilleen terveitä? Joo, kyllä meillä niin kuin kaikki muut alkaa ole sillain, että Haaviston Timo nyt on normaalisti siinä yleispelaajan paikalla ja hän kyllä alkaa olla muuten nyt pelikunnossa, että saapaa vähän pelituntumaa enemmän, niin sanotaan tuossa kevätpuolella se alkaa olla jo sillä tasolla, kun Haavisto normaalisti on. Ja sitten kun me saadaan Haavisto pelikuntoon, niin sitten sanotaan näin, että sitten meissä on pitelemistä aika paljonkin. Se on helppo uskoa. Kerroit tuossa, että ei huonosti pelattu ja se on pitää varmasti paikkansa, mutta koko kausi on mennyt sun oman pelin osalta aika mainiosti. Erittäin pienillä virheillä ja hyvillä tehoilla. Itse oot varmaan samaa mieltä. Joo, aina on tietysti parannettavaa, mutta kyllä me ollaan Antin kanssa löydetty aika hyvin tuo yhteinen peli, että varsinkin hyökkäyksessä. Ja nyt kun saadaan vähän vielä vähemmän syöttövirheitä tuossa, niin saadaan enemmän mahdollisuuksia torjuntoihinkin. Että kyllä me niin kuin kesällä ollaan hyvin tehty hommia ja se näkyy tosiaan koko porukassa, että nyt vaan pitää saada sitä omaa uskoa takaisin siihen tekemiseen, koska tosiaan yksikin tärkeä ketju, kun puuttuu siitä meidän koko kokoonpanosta, niin kyllä sen heti huomaa. Ja tällä hetkellä se on niin kuin Haaviston puuttuminen ja tänään tietysti Hautamäen Hannu puuttu. Että ne ei tietenkään ole selityksiä, niin kuin ei ole mikään pitkä peliviikkokaan mikään selitys sen enempää. Ne on osatekijöitä vaan. Aivan. No nyt tästä mennään kuitenkin eteenpäin ja lauantaina se on sitten se Hurrikaani ja sinne lähdetään jälleen tappelemaan. Kyllä lähdetään joo ja ei meillä tässä ole mitään sen enempää. Tarkoitus meillä oli tällä kaudella, että kotipelejä ei juurikaan hävittäisi, mutta kyllä nyt toi Piivolle on saanut semmoisen hyvän itseluottamuksen ja tosiaan niin kuin mä sanoin, että tiedettiin, että tässä tulee hankala peli ja kyllä mä siihen varauduttukin, että ei mikään yllätys ollut sinänsä. Että hankalaan saumaan tuli vaan nyt tällä hetkellä tämmöinen niin kuin vahva joukkue, että pikkasen niin kuin, jos vähän vielä palaan tuohon matsiin ihan nopeasti, niin ihan pikkasen niin kuin se syöttöpelaamisen pehmeys oikeastaan koko porukalla, se ei ollut tarpeeksi tasaisen kovaa. Et siinä oli muutamia putkia vaan ja me pitäisi saada paljon tiukempi kuin normaalistikin meillä on kotona. Ja nyt ne sai helposti sitten vastaanotolla hoidettua se homma meille, että sillä osa-alueella me pääasiassa hävittiin tänään. Ja sitten siihen Hurrikaani-juttuun, niin kyllä niin hyvä treeniviikko on tulossa, että nyt tästä huomenna vähän lepäillään ja nieleskellään tätä tappioa ja kyllä varmasti lähdetään kahta kauheammalla taistelumielellä sitten Loimaalle pelaamaan. Että ei tässä todellakaan mitään. Niin kuin mä oon sanonut, niin mulla on niin kuin henkilökohtaisesti on koko ajan tiennyt, että katse on niin kuin kevätpuolella. Kaikki pisteet, mitä me tällä hetkellä saadaan, niin on kotiinpäin vaan, että ei mitään niin kuin lähdetä maailmaa vallottamaan, niin kuin, mutta sen tiedän, että kevätkaudella niin on odotettavissa varmasti jotain suurta. Se on mukava kuulla. Toivottelen hyvää jatkoa Markus Peltonen ja kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia vaan.